Tervetuloa Redetsi Wamberg-yhtiöön. Yli 80 vuoden aikana meistä on tullut yksi Euroopan suurimmista ketjujen ja ketjupyörien valmistajista. Aloitimme toimintamme tekstiilikoneiden komponenttien valmistajana, josta siirryimme lenkkiketjujen valmistukseen. Sodan jälkeen keskitimme tuotantomme rullaketjujen ja gallinketjujen valmistukseen. Vähitellen olemme laajentaneet tuotantoamme, joka kattaa nyt kaiken tyyppiset ketjut ja ketjupyörät käyttölaitteille ja kuljettimille. Jokaisen ketjun tarina alkaa sen tarkasta rakentamisesta. Se on asiakkaan toivomusten ja useiden vuosien kokemuksemme tulos. Tärkeää on käyttää oikeita materiaaleja ja lämpökäsittelyä. Ketjujen ja ketjupyörien yksittäiset osat valmistetaan täydellisen tarkasti, mistä olemme erityisen ylpeitä. Ainoastaan tarkka koneistus takaa oikean toiminnan ja pitkäaikaisen käyttöiän. Käytämme viimeisimpiä teknologioita, kuten laserleikkausta, CNC-koneistusta ja robottihitsausta. Uskomme kuitenkin, että paras hitsaustulos saadaan ainoastaan käsin. Ketju koostuu tapeista, holkeista, levyistä ja rullista. Kaikki komponentit valmistetaan korkeiden vaatimusten mukaan. Pyörimisen estämiseksi tapit ja holkit on jyrsitty tasaisiksi. Oikea ketjujako taataan lävistyksellä ja sen jälkeisellä kalibroinnilla. Tuotantomme ei rajoitu pelkästään tuotevalikoimaamme, sillä voimme valmistaa tarvittavat työkalut ja valmistelut lyhyessä ajassa omassa työkalupajassamme. Ketjujen lisäksi valmistamme myös ketjupyöriä. Ne ovat kunkin ketjuvoiman siirron ydinosa. Koneistamme aina hammaspyörän hampaat ja voimme myös pidentää niiden käyttöikää karkaisulla. Kaikki kokoonpano tehdään manuaalisesti. Meillä on oma ketjujen niittausosaamisemme, minkä ansiosta olemme ylpeitä voidessamme tarjota vähintään 30% paremman ketjun vastuksen sivukuormitusta vastaan. Ja juuri tämä erottaa meidät kilpailijoista. Wambergin ketjuja voidaan käyttää kaikilla teollisuuden aloilla, kuten puuteollisuudessa, terästehtaissa, sementtitehtaissa ja pakkaus- ja kuljetusjärjestelminä. Laadimme kullekin teollisuuden alalle yksilöllisen muotoilun ja teknisen ratkaisun. Tuotteitamme käytetään aina, kun vaaditaan laatua ja tarkkuutta. Emme myöskään pelkää allekirjoittaa työtämme, joten löydät Redetsi Wamberg-yhtiön logon kussakin ulkolevyssä takuuna 100% laadusta.